huippu-urheilija keihäänheitossa. Voitin aika paljon pokaaleja ja mun koko elämä oli tietysti yhtä urheilua, kunnes sitten yksi rattijuoppo muutti mun koko elämäni. Mä halvaannuin ensiksi ihan kokonaan ja sitten mun piti pikkuhiljaa opetella uudelleen nouseen pystyyn ja se oli pitkällinen prosessi ja sitten mä niin paljon kuntoudun, toiset samassa tilanteessa olisi jäänyt makaamaan, mutta mun urheilija-ominaisuuteni auttoi siinä sitten, että mulla oli lihakset hyvässä kunnossa ja mun oli helppo antaa käskyjä mun kropalle, että mihin suuntaan mä ajattelin, vaikka mä en tuntenut paljon mitään, että sitten mä kuitenkin pääsin pystyyn, mutta loppuelämäksi kyllä jäi alaruumis halvaantuneeksi. Tuossa kun katselee tuota urheilukenttää ja muistaa niitä hienoja hetkiä, mitä mäkin olen saanut tuntea. Mä oon tosiaan ollut niinku sankaritar ja kansa on niinku hurrannut mulle ja mä oon nähnyt ne kaikki ilot, mitä on kun menestyy urheilussa. Niin sitten kun mä katson sitä nyt, niin en mä sillä tavalla kärsi siitä, että se oli sitä aikaa ja se loppui kyllä tosi nopeasti, mutta toisaalta eihän urheilijan ura muutenkaan kestä kauhean kauan. Ja on se todellinen urheilusuoritus aina jokainen päivä mulle, että miten mä pääsen ylös ja kuinka mä saan kaikki asiani hoidettua ja puettua ja risuttua ja liikuttua tuolla kaupungilla. Tässä on aika paljon akrobatiaa kuule tässä mun suorittamisessa. Eikö tuo semmonen kateeteri? Sano pussin, kun on vammaisen kuset mennyt.